Iltaa. Tervetuloa oluttuoppi.comin pariin. Taannoin kävin tuossa kuukausi takaperin suurin piirtein kuvailemassa pikkupätkän tuolla Tommy Knocker ravintolassa, joka sijaitsee Isolla Roballa, eli Iso Robertin kadulla näin meille maalaisille. Heidän avajaisissaan tosiaan kävin. Tommy Knockerin nykyisen panimomestarina häärii Steve Indrehus, joka itse asiassa oli tuolla avajaisissa myöskin mukana. Mutta valitettavasti hänestä en saanut haastattelua, mutta sain kyllä haastattelun eräältä Tommy Knockerin suomalaiselta ravintolan baarimikolta tai mestarilta. Tommy Knocker on tämmönen jenkkiläinen Colorado Ihano Springsista tuleva pieni käsityöpanimo, minkä me saatiin tänne Suomen maalle. Ja niiden tuotteita pääasiassa plus kaikkea muuta jenkkiläistä myydään täällä uusille ihanille ihmisille. Mitä tarkoittaa käsityöläispanimo? Se tehdään, osa esimerkiksi Tommy Knockerin tuotteista pullotetaan itse, se tehdään pienellä mittakaavalla. Siellä on paljon sitä maanläheistä toimintaa, mitä ne tekee siellä, ja siitä sitten pääslähtöistä käsityksen mukaan lähtee. Tämä on vanha kaivoskaupunki, jossa on kaivettu aikoinaan kultaa, ja sinne on silloin 1800-luvun tienoilla kultaryntäyksen aikaan perustettu jo ensimmäinen panimo, ja nykypäivänä se on semmoinen jenkkimittakaavassa oleva pieni kaupunki. He tekevät oluensa Rocky Mountainin lumisulhavedestä, ja heillä on 21 käymistankkia. Eli ei kovin pieni panimo näin suomalaisessa mittakaavassa, mutta jenkkiläisissä tietysti jonkun verran. Kanadaan vientiä, Jenkkilään vientiä ja nykyään Suomeenkin vientiä. Mistä tämmöinen idea lähti? Idea lähti siitä, että käytiin katsomaan Jenkkien maalta, minkälaista tuotetta siellä on ja mitä sieltä toista tarjotaan. Ja tämmöinen löytyi meidän kohdalle. Ja tämä vaikutti erittäin hyvin sopimaan tähän Suomen fiilikseen ja ilmastoon, mikä täällä on, niin päätettiin lähteä kokeilemaan, mitä tää lähtee käyntiin, ja hyvin on lähtenyt. Okei, hyvä, hieno homma. Minkälaisia tuotteita teillä on sitten hanassa ja pulloissa? Onko teillä kotimaisia vai? Tällä hetkellä meillä on aika puhtaasti jenkkiläistä, muutama kotimainen löytyy. Meillä on esimerkiksi tuo Mallaskosken tuote löytyy hanasta kotimaisena, jenkkiläistä löytyy pääasiassa humaloidumpaa, mutta kesäsesonkiin saadaan sitten vähän kevyempää laageria Saisonin puolikasta sitten. Humala taivas niin sanotusti. Okei. Eli Saisonit on tulossako nyt? Se on tulossa, se on vähän kesäisempää, vähän räikkaampaa, että toi humaloitu ei mene ehkä ihan niin hyvin kaikkien makuun tuossa kesäfiiliksellä, että saadaan vähän kevyempää puolikasta sinnekin. Niin, okei. Tulevaisuudessa on tarkoitus tehdä Mallaskosken panimon kanssa myös yhteistyöolutta. Ravintolassa on myös hanat sijoitettu seinän puolelle niin sanotusti, että ei ole siinä baaritiskin heti edessä, joten pystytään enemmän olemaan vuorovaikutuksessa sitten asiakkaiden kanssa. Heillä on myöskin nimenomaan American Craft Beerejä, eli amerikkalaisia, jenkkiläisiä käsityöoluita, jotka ovat tällä hetkellä kyllä hyvässäkin nousussa ja erittäin hyvälaatuisia. Suosittelen kyllä baaria lämpimästi kaikille oluen ystäville. Ei mitään. Kiitoksia katsomisesta. Käykää vähän tilaamassa kanavan videoita, niin tykkäämässä Facebookissa ja niin poispäin. oluttuoppi.com nimellä löytyy joka paikasta. Nettisivu muun muassa.